numero, joka pakottaa niin noin kädet ulkoon näin. Niin. Ja siihen se laitetaan se teline. Eli jokainen tämmönenkin on vajaa periaatteessa. Oikeesti se pitäisi mennä ihan noin. Kyynärpäät lukkoon, koska siellä se teline. Joo. No niin, nyt pitää osua sitten siihen tappiin. Joo, anna mennä vaan. Onko jalat ylhäällä? Ai niin. Se on vähän hankala, miten nyt tuli joo tämmönen. Anna mennä vaan, nyt menee liikaa lihaa. Nyt lähtee. Ja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Paina. Jatkaa. Mene. 11, 12, 13, 14, purista. 16, 17, vielä tulee. 18, Valmiina muuten sitten ottaa kiinni. 19, Tangon päin. 20, Hyvä, mennään vaan. 21, 22. Mene. Hienosti. Mennään vaan. Tervaa! 25. Mene. Hyvä. Ei, viimeinen vaihe. Hyvä. Hei, nyt otetaan kunnolla. Anna painojen päähin ne, jotka ottaa sitten, kun se... Eli 2 miestä tarvitaan nyt lisäksi. Ennen kuin lähdet tekemään, niin mä laitan sen kepin siihen jotenkin. Siihen kun nousut. Joo. Se loppuu yhtä vaan siinä. 2, 3, 4, 5. Tervaa! Purista! Siku, anna mennä. Mene! Vielä. Hyvä. Vielä tulee. Purista! 8. Joo. Ei ollut. 6, 7, 8, 9, Hyvä! 15, 16, 17, 18. No, hienosti nousee. 22. Oho. Hyvä. Mene. Purista. Kaksi, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. No mennä, nyt on hyvä tulos. 34, 35, 36, 37. Vielä 2 menee. Mene. Anna mennä. Tervaa! Mene. Vielä 1. Työnnä! Oma on! Työnnä! Yksi, kaksi, 3, Hyvä! 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Anna mennä. Tulee. Meillä menee pari. Mennä vaan! Mene! Ote. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Niko, älä mennä. Siellä menee 2. Ensimmäinen 82,5. Eikö? Joo. Parempaa. Miksikö nyt nostat suorille käsille, mä laitan tän siihen, sitten kun on Tuliko sille vasta rupet tekemään. Tuli. Mä tarkistan laitan. Joo, on ne oikein. Kädet suoriksi. Sitten Hep. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Hyvä 10, Hyvä Sami, anna mennä, anna mennä. 12, 13, Joo. Hyvä. 16. Tule Sami. Vielä menee. Mennä vaan. Menee! Hienosti! Vielä menee. Hyvä Sami. Kädet suoriksi, mä sanoisin repli. Eikö se huono? Hep. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Mene. 13, 14. Ei tullut missään. Anna mennä, anna Anna mennä. mennä vaan. 18. Niin menee. Vielä menee. 19. Vielä. Mene. Vielä Siinä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Nosta! Mene. Mennä vaan! Vielä menee. Vielä menee. Yes. Vielä puolestaan! Naisten sarjan voittaja Nina Tanner. Tuloksella 37. Onneksi olkoon. Kiitos. Ja kakkonen tuloksella 26. Kirma Kaliva. Kolmonen tuloksella 23. Anne Alarousu. Ja neljäs sijalla tuloksella 8. Saku Härkä. Miesten sarjan ykkönen Marko Heikkinen tuloksella 24. Hän luovuttaa palkintonsa seuraavalle, Okei. joka ehkä Elikkä luovuttaa sen myös seuraavalle. kakkonen tuloksella 21 Sami Maani. Aivan hänkin luovuttaa.
tuloksella 16 Jesse Itäsaari. Neljäs tuloksella 16, eli niin, painon takia jäi 200 grammasta niin neloseksi. Aki Lehtinen. Viides tuloksella 12 Niko Junnila. Kisat käyty, sitten on vielä ampumaan se kisa, mikä kestää tän illan, ei ole mitään nyt tarkkaa aikaa, vai voi käydä tuolla ampumassa. Siellä on sit omat palkinnot voittajalle. Voi ottaa erikseen tässä. Mitä? Jos oikein vaan ampumassa osallistunut tuohon. Ei tarvi osallistua tuohon, voi käydä ampumassa. Joo. Mä näytän sit sen. Mut nyt vois vähän syödä ja juoda jotain.